Morjesta kaikille sinne rodun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Kauheaa nurkkaa. Eli mennään teeman mukaan tämän elokuun arvostelun kohdalla. Ja kyseessä on Smile 2. Joo, ensimmäistä elokuvaa en tässä vaiheessa pysty katsomaan ainakaan vielä. Ja mä tulen kohta puhumaan siitä lisää, minkä vuoksi. Mutta kuitenkin tämän vuoden kauhupuoli mun kohdalla saattaa olla vähän niin kuin semmoinen, että mikä on tämän vuoden niin kuin tehokkaampia kauhuelokuvia. Mun tulen kuitenkin sanomaan, että Smile 2 löytyy sieltä listalta, mutta ehkä ainoa semmoinen, mistä mä niin kuin, jos niin kuin oikeasti tykkäsin kauhuelokuvista tänä vuonna, mun kohdalla se on Abigail ja samoin muun muassa When Evil Lurks, Late Night with Devil ja muun muassa Lisa Frankenstein. Mä olin niin semmoisen leffa, mistä niin mä itse tykkäsin aika paljon. Lisa Frankensteinissa mä tykkäsin sen tyylistä ja miten sitä kerrottiin. Ja muun muassa se, että niin miten Diablo Cody kuitenkin loi tämmöisen niin kuin, vähän niin semmoisen kepeämmän otteen niin tämmöisestä niin komediassa, mielessä kepeämmän otteen niin tämmöisestä kauhuleffosta. Ja tosissaan tämä ei ollut hänen ainoa kauhuleffa, minkä hän on muun muassa ohjannut, se on käsirjoittanut, koska hän kuitenkin oli tehnyt muun muassa James Bondi, minkä mä tuossa katsoinkin vastikään muutama päivä sitten, ja it was pretty good movie. Mutta tämän vuoden kuitenkin kauhu viljelytyksestä kuitenkin voi sanoa, että Smile 2 oli kyllä semmoinen leffa, mitä niin kuin mä puntaran koko ajan niin kuin pään sisällä, että meneekö mä tätä kattoon ollenkaan. Ja Mä olin sitä mieltä, että mä en tää pelistä, ei tää oikein mua kiinnosta millään tavalla. Mä oon mennä katsoa vaikka Varys X:n tai vaikka Pinot The Last Dance tai sun muuta, mutta sitten kuitenkin 3C Films ja Chris Duckman ja sitten muutamia arvostelua, kun rupes kanssa tulemaan. Mä olin sitä mieltä, että goddammit. No mikä ettei, mennään kokeilemaan. Kerran elämässä eletään kuitenkin, kuten aina. Kuitenkin poistuneen salista. Kaverit huomasi meikäläisen pelkotilaan ja mä voin sanoa, että mä en tuu katsomaan ekaa osaa ainakaan pitkän aikaan kuitenkaan. Mutta kuitenkin tiedän, mistä oli kyse elokuvan aikana, mistä elokuvan alkaa ja muuta, mutta kuitenkin mulla on vähän semmoinen historia kauhuleffojen kanssa, että mä en voi mitenkään tänä päivänä katsoa kauhuleffoja. Ainakaan tämän päivän kauhuleffoja, koska jump scared. Ja totta kai, kauhuleffossa niitä pitää olla, tietenkin, mutta minun silmääni ja mieleeni ja makuuni, ne on täysin halpoja keinoja saada joku ihminen pelkäämään jotain asiaa. Ja kuvittelin itsekin edelleen itseni paikan päälle tuonne meidän paikalliseen ykkössaliin. Trailerit rupeaa tippuilemaan muutama kappale. Elokuvan tosissaan muodossa, niin sitten sali pimenee ja mä olin aina, että ai niin, tää on ykkössali, täällä äänet on mahdollisimman hyvällä äänetasolla ja oh boy, siinä vaiheessa kun säveltäjä Cristobal Tapia de Veerin score alkaa soimaan, mä olin, että oh fuck. No kyllä laittis vaan, mitä siis se tyyli, miten tämä mies on säveltänyt, tai tämä säveltä on säveltänyt tämä niin kuin skorin tähän leffaan. Mä tulen kohta puhumaan sitä lisää, mutta ehkä se oli niin kuin ainoa asia kuin leffasta, mikä oikeasti meikäläisen pisti niin kuin tosi niin kuin pelokkaalle moodille oikeastaan. Mutta kuitenkin, Elokuvan on ohjannut Parker Finn, joka on niin amerikkalainen syntynyt tietenkin. Syntyisin Ohiosta. Hän on ollut käsikirjoittajan hommissa. Ja hänen lyhyt elokuvansa, eli Laura Hasn't Slept, joka tosissaan perustuu tähän Smile-hirviön aloittain kuitenkin niin, edesottomuuksiin. Ländässä hänelle tosissaan sitten mä en osunut ohjata elokuva nimellä Smile, joka tuli vuonna 2022. Ja mä nyt tässä katson tätä uraan puolta tosissaan häneltä, niin sitten tuli tästä ekasta musta tuli taas tulla vissiin hitti-elokuva. Ja
Ja samana vuonna tosissaan sitten seuraavallisessa on tullut Mala 2 sitten, niin, ja tuossa kun tämä kesäkuu sitten, niin tänä vuonna tuli tietoa muun muassa se, että Parker Finn näennäisesti kerrottaa ja ohjaa remakein tästä elokuvasta Possession, missä on mukana muun muassa onko tämä se Sam Neillin elokuva, tosissaan, missä se nainen kunnolla fyysisesti sekoaa siellä, siellä metron tai yläaseman kohdilla. Kuitenkin se on joskus nähtävä sekin elokuva. Mutta kuitenkin, me tässä katsotaan ensimmäisen Smilin tietoja, eli katsotaan noin, niin budjetti oli vaatimattomat 17 miljoonaa ja keräyksenä box officeen tuli sitten 217,4 miljoonaa, eli mikä niin kuin tarkoittaa sitä, että elokuva oli sitten hitti. Sen ainakin tiedän, että elokuvan tämä pääosan näyttelijä sitten on Sosie Bacon, joka tosissaan on, oliko muistaakseni, Baconin tytär sitten ja päin. Ja Okei. Okay. Eli kun puhutaan näistä näyttelijöistä ja muutakin tämä elokuva sisältä, mutta on sanottava näin, että tämä kyllä vakuutti meikäläisen. Ja mä en kuitenkaan pysty nostamaan tätä 80. Eli siitä vähän alkuspuolella rekordin pistetyksen puolelta, mutta mä en kuitenkaan pysty nyt sitten mahdollisimman hyvässä kanassa tämän arven puolesta. Eli elokuva alkaa siitä, miten tämä Kyle Gallerin näyttelemä tämmöinen poliisihahmo ekasta elokuvasta on näin ja sitten menossa hakemaan tämmöistä pahemman luokan rikollista ja tämmöistä tyyppiä, niin kuin, jotta tämä voisi saada sen entiteetin niin kuin eteen niin kuin hänen kohdalleen sitten tuhoksen tänään. Ja mä veikkaan, että hän on viemässä tätä niin kuin hieman syrjäisempään niin kuin alueeseen, että niin kuin tämä hän ei kohtaa siellä mitään muita ihmisiä sitten paikan päällä tai sun muuta. Oikeasti tämän demonin säännöt oikeasti mulla on aika niin kuin silleen, että wow. Mutta kuitenkin elokuva alkaa niin kuin semmoisella yhden otoksen niin kuin ihmeellä. Hän saattaa siellä olla ehkä vaan muutamia semmoisia hidden cutteja, saattaa ehkä olla siellä mukana. Ja kuitenkin näiden piilotettujen kissojen kohdalla kuitenkin voi sanoa, että oli hyvin vakuuttava alku. Aika brutaalikin, mutta se, miten me saadaan alkuteksti niin kuin, tai tämä leffa niin kuin nimi mukaan leffa, niin pretty good one, voin sanoa sen. Mutta siinä vaiheessa, kun tämä perkeleen kova taiteilija tai tämä säveltäjä, eli Cristobal Tapia de Verne, niin se skori lähtee soimaan se, okei, don't give me this one now. Eli kun se lähtee sitä päälle, mä olin, että oh boy, I'm gonna get scared with this one. Ja sitten sen jälkeen hypäällä tämän Naomi Scottin näyttelemän Sky Riley nimisen popstaran viimeiseen kiertueeseen, minkä hän tosissaan on, tai tämmöisen niin kuin paluukiertueeseen. Ja tosissaan on osallistumassa huolimatta kuitenkin siitä, että hänellä on historiaa päihteiden käytöstä, mutta muun muassa siitä, että hän joutuu onnettomuuteen, silloin se näyttelee poikaystävänsä kanssa, eli Paul Hudsonin kanssa. Ja elokuvan aikana niin kun me sitten tosissaan tiedämme tästä Skyn niin tästä ongelmasta, ja yhdessä vaiheessa, kun hän sitten kokee pientä niin kuin tämmöistä kipua, onko se muistaakseni niin kuin täällä puolella niin kuin kehoa sitten, niin hän lähtee sitä hakemaan niin kuin mielestäni vaikka Dean Pillerilta täältä tämmöiseltä kaveriltaan siellä kaupungin osassa sitten, ja tämä tyyppi sitten, joka on, onko se muistaakseni nimeltään
Joshua, ei korjaan tota... Louis on tosissaan nähdään elokuvan alustama hahmo sitten. Ja Louis on aika sekavassa tilassa, niin kuin itsensä kanssa siellä asunut sitten, ja näyttää niin kuin olevan niin kuin ihan pihalla oikeastaan varmaan niin kuin, melkein niin kuin kaikesta niin kuin maailman menosta. Kunnes sitten tota, noin niin, tuttuun tyyliin Skyissa tai niin kuin, tota, sohvalle sinne kämpäs sitten. Ja siinä vaiheessa mä niin kuin olen, että nyt silmä kiinni ja nyt vaan kuulostellaan mitä tapahtuu. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tilanne vähän niin kuin tavallaan rauhoittuu, mä pystyn sitä tilannetta seuraamaan jollakin tavalla, mitä tapahtuu seuraavaksi, niin tosissaan tämä Louis tulee sitten niin kuin tätä Sky-hahmoista tota, noin niin, kohti. Ja tota, hän niin kuin säikähtää tai niin kuin, hän näkee jotakin niin kuin edessään ja niin kuin, hän sitten tota, kaatuu niin kuin maata kohti sitten, niin käytännössä katsoo niin kuin tukehtumaisellaan ja sitten tukehtumistilassa tosissaan sitten niin kuin tyrehtyy ja sitten alkaa se hymyilyosuus sitten ja Skyn tota noin alkuperäinen Louis niin kuin nousee sitten ylöspäin ja hymyilee niin kuin tosissaan niin kuin tällä tavalla niin kuin tota Skyta kohti ja sitten ottaa niin kuin mahdollisimman tylpän esiin, mikä tuntuu painavalta, eli painon ja ei muuta kuin vaan. Ja voin sanoa, it was a brutal moment. Ja siinä vaiheessa niin kuin elokuvasta niin kuin lähtee nytkähtämään käyntiin. Eli tämän entiteetin tilanne on se, että kun hän löytää niin kuin seuraavan kohteen, ja niin kauan aikaa, kun tämä kohde tosissaan sitten kohtaa tämän tota, tilanteen sitten, ja tämä entiteetti niin kuin käytännössä katsoa niin kuin, pakottaa tämän uhrin tosissaan niin kuin, kunnon niin kuin tämmöiseen no, mercy killing tilanteeseen niin sanotusti, niin nyt tämä entiteetti sitten lähtee vainoamaan tätä seuraavaa kohdata sitten noin seitsemän päivää. Ja no, käytännössä katsoen kierrättää ja käännettää ja mullistaa niin kuin tämän seuraavan uhrin tuota mielentilaa sitten luoden tämmöisen illuusion, että tämmöisen niin kuin pelottavan illuusion, mitä niin kuin tämä uhrista joutuu kohtaamaan. Okei, eli tota noin niin henkilökohtaisesti mun on sanottava, että mä en tästä kovin pitkään video ollut tehnyt tästä, mutta tota noin niin mä tosissaan, aina kun tuli semmonen tilanne, missä tämä Name Scottin näyttelemä tämä Sky tosissaan sitten menee tota niin kuin joko hotellihuoneessa tai jossakin tilanteessa on päiväaikaan sun muuta, niin niin niissä kohtaa mä niinku halusin kokeilla semmoista niinku trikkejä itseni kanssa, että annan vähän aikaa katsoa tilannetta, mutta sitten jossakin vaiheessa kun tuntuu siltä, että kohta oikeesti kun lämähtää ruutu tai sellaisen kankaalle, niin mä olin, että okei, okay, I don't want to see this moment, koska mä en pelkää näitä tilanteita. Okei, okay. Jos mä menen katsomaan kauhuleffa, mä katson kauhuleffa muutenkin vaan, niin tota, mä en pelkää niitä nykyään katsoa. Mä haluan kuitenkin olla tunnelmassa mukana. Mutta mä en halua, että se niinku tulee suoraan niinku päin kasvaa kuitenkaan se kauhutilanne, koska se... No totta kai se voi sanoa, että ehkä saa käyttää meikäläisen, mutta mä en... Se on vähän niinku semmonen, että niinku, se vähän niinku rikkoo vähän niinku sen sävyn sitä elokuvasta mun mieleen. Jos katsoo vaikka niinku Dr. Sleep, mikä Mike Flanagan ohjasi, niin siinä on monta kohtausta, missä niinku me ei välttämättä voida nähdä tai todeta, että is that thing real behind there? You know, tämä on vähän niin kuin toi tämä Mike Flanaganin tämä Midnight Mass, tai vaikkapa mä en ole vielä päässyt muutama jakso eteenpäin, mutta tämä Fall of House of Usher, niin tota vähän samanlainen tapa niin kuin tyyli, missä niin kuin sitä tulemaan niin kuin tuodaan niin kuin rakennetaan, vähän niin kuin Halloweenissakin niin kuin muutamissa kohtaa niin kuin, että Michael Myers niin kuin se ei tule tota noin niin kuin että se niinku säikyttää vaan, se niinku saattaa ehkä niinku olla maan paikan päällä ja sun muuta. Et se niinku tuo semmosen niinku hyvin epämukavan tilanteen, mutta kuitenkin tämän hymyeniteetin tai tämmösen niinku hirveän tosissaan tota tekniikka on, että se katsoo niinku kiruttaa tätä niinku tota kohdettaan, mutta sen tietyn päivän aikana, kunnes tämä sitten tota, mä en muista mitenkä se, missähän vaiheessa niinku tämä entiteettistä niinku mä en tiedä, miten tämä logiikka oikeasti toimii tässä niin kuin entiteetissä, että niin kuin, onko se, että se vaan niin kuin pitää odottaa 7 päivää. Joo, no, mä en tiedä, sulle näin. Ja sitten on päin, no niin, 7 päivää on mennytkin. No niin, ei muuta kuin sisäilemaa ja eteenpäin.
Kai, siinä minä tiedän. Mutta tässä on kuitenkin kohtaus, missä niin kuin elokuva aikana selitetään kuitenkin, mitä tämä toimii, tämä entiteetti ja that's about it. Mutta kuitenkin tämä leffa niin kuin tuo semmoisen fiilis tyylillisen niin kuvan kuitenkin siitäkin, että miten tämä entiteetti näkyy myös muissakin ihmisissä kuitenkin hänen tämän Skyn kohdalla sitten. Ja tosissaan mitään paljastamatta kuitenkaan, niin muutamassa kohtaa mä niin kuin oletin, että kaikki niin kuin tuntuu olevan normaalisti. Esimerkkinä se, että tämä Sky tosissaan pyytää niin kuin apua eräältä ihmiseltä, jonka kanssa niin kuin hänellä meni sukset niin kuin totaalisesti ristiin. Ja hän ei ottaa tavallaan niin kuin moneen vuoteen, mutta kuitenkin tämä henkilö saapuu sitä hänen, niin kuin, hänen luokseen niin kuin paikalle hotellihuoneeseen. Ja käytännössä katsoi niin kuin sitten, tuntui niin kuin olevan kaikki normaalisti, mutta or is it, you know? Ja muutoinkin niin tässä elokuvan aikana, kun mä pyrin ottamaan niin rohkeita askelta kuitenkin tiedossa kohtaan katsoa tätä elokuvaa, niin tuli niin semmoinen olo, että tämä demonin niin sanottu tämmönen, niin tyyli ehkä on joku tavoite tässä niin entiteetissä on, mutta olisi mielenkiintoista tietää, meinaanko Parker Finn tehdä tästä kolmannesta osasta, mikä saattaa ehkä mahdollisesti tullakin, niin tehdä niin kuin mitään sen niin kuin eteen kuitenkaan. Että meinaanko tulla niin kuin sellainen tieto, että missä tämä entiteetti on tullut vai onko tämä, meinaanko tämä kolmas osa niin kuin siirtyä vaikka Amerikan rajalta niin kuin varmaan ulkomaalle tai jonnekin semmoiseen paikkaan tai sun muuta, mutta kuitenkin tämän toisen elokuvan kohdalla kuitenkin voi sanoa, että vaikka tämä on kuitenkin jatko-osa, ja mä en ole ekaan vielä kuitenkaan nähnyt, niin tässä elokuvassa oli kyllä semmoisia puolia, mistä mä tykkäsin valtavan paljon ja yllättävän vähän. Ja yllättävän vähän osuuteen mun mielestä kuuluu nämä jumpscaret, mitkä tosissaan tuntuu aika turhalta, mutta jotkut oli oikeasti aika ansaitsevassa tilassa, kuten jotkut olivat. Mutta tämä score, minkä tämä De Vere tosissaan loi, niin mä en ole ikinä kuullut tämän tapaista scorea niin kuin moneen vuoteen. Ja se oli niin kuin oikeasti ahdistavan kuuloinen. Mä en tiedä mikä siinä oli, mutta ehkä leffan lopussa, no spoilers of course, niin nähdään semmoinen kohtaus, missä tämä musiikki soi. Ja mitä siinä vaiheessa oikeasti nähdään tästä entiteetistä. Ai, siis mä oikeasti niin kuin olin siinä, että oh boy, niin kuin mä oikeasti järkytyin. Ja heti kun saapuin elin kotiin ja mä haluaisin katsoa jotain todella kevyttä niskaan, koska oikeasti, god damn, that really scared the shit out of me. Mutta kuitenkin, voin kuitenkin sen sanoa, että tässä elokuvasta, kun puhutaan hyvistä puolista, Namescott on tämän elokuvan paras puoli, niin kuin bar none. Ja Namescott, joka ei välttämättä ihan kaikille välttämättä tuttu näyttelijä, niin tämä Lontoossa, Hounslowssa syntynyt englantilainen naisnäyttelijä, on laulaja ja tosissaan muun muassa näyttelijä. Ja hänen uransa kuitenkin tässä vaiheessa on ollut hyvinkin niin sanotusti tämmöinen tunnettu. Jos kuitenkin mietitään hänen elokuvapuolella kuitenkin, niin sieltä löytyy muun muassa elokuvat kuten Power Rangers, missä hän näyttelee yhtä näistä uusista Power Rangers-teineistä. Ja muistaakseni tällä hahmolla taas olla se kontroversaalinen tarina tässä muiden keskellä, joka toisessaan sitten toi niin kuin kaikki nämä woke-jutut taas esille. I don't understand why. Sitten tosissaan vuonna 2019 tuli kaksi muuta elokuvaa, eli Aladdin ja Charlie's Angels. Eli hän on ollut mukana kuitenkin piirrässä tässä nyt ihan muutamien vuosien aikana. Sarjan puolesta kanssa löytyy jotakin muutamia nimiä, mutta tässä vaiheessa kuitenkin on sanottava, että Namescott on tässä vaiheessa ainakin minun mielestäni pääsemässä tämän vuoden niin kuin ensi vuoden Oscarissa kuitenkin mahdollisesti ehdolle, koska tämän vuoden aikana niin kuin me ollaan kohdattu muutamia useita niin kuin elokuvan rooleja, mistä niin kuin oikeasti voisi päätellä, että this could be an Oscar-nominated performance. Mä en osaa sanoa sille niin kuin suoraan mammakuun, että mitkä niin kuin on tähän mennessä ollut semmoisia niin kuin arvoisia, mutta mun mielestä kuitenkin Namescottin Sky Rally on ehdottomasti semmoinen versio, mikä oikeasti mun mielestä voisi saada ainakin mahdollisesti Golden Globe-ehdokkuudenkin, ehkä ei voi tietää.
Mutta kuitenkin Name Scottin tämä Skarda eli Popstaran hahmo sitten niin tähän vetää niin kuin monta gallonaa vettä niin kuin tyyliin päivässä. Ja se johtuu siitä, koska tämä on vissiin tämmöinen metodi, että jos juo vettä useita litroja niin päivässä, niin tavallaan niin se unohtaa sen, että on ollut päihteiden alaisena sun muuta. Mutta samoin muun muassa fyysisesti tämä Scottin roolisuoritus on hyvin niin kuin, niin kuin hyvässä hallussa. Tässä yhdessä kohtaa elokuvassa hän muistaakseni sekoaa jossain kylpyhuoneessaan, hotellihuoneessaan ja loistava kohtaus. Ja muutenkin niin kuin hänen niin sanottu rooli niin kuin sisällä kuitenkin pääseminen oikeasti on saattanut ehkä vaikuttaa mielenkiintoiselta prosessilta, koska tässä on muutamia kohtia, missä niin kuin huomaa sen, että vaikka niin kuin hän on tullut mitään, hän on 31 tosissaan, niin kuitenkin näyttää kuitenkin paljon nuoremmalta niin kuin hahmonsa perusteella, mutta en tiedä onko ollut tarkoitus tällä enää, mutta kuitenkin hän niin kuin oikeasti on aivan ehdottomasti elokuun niin kuin paras puoli. Ja oikeasti mä ihmettelen suuresti oikeasti, jos hän ei tullut saamaan minkäänlaista niin kuin tunnustusta kuitenkaan niin kuin näyttelijän tästä elokuvan sisällöstä. Niin kuin missään muodossa oikeasti. She should be nominated for at least Golden Globe or Academy Award. Maybe, we don't know. Et, niin, mä en tiedä, onko tässä samanlainen efekti vähän niin kuin Black Swanissa, mikä tosissaan niin kuin toi Natalie Portman toi ensimmäisen Oscarissa, eli we will never know. Mutta kuitenkin, mutta sitten tässä on toinenkin semmoinen juttu mukana elokuvan sisällä, eli se on tämän Scottin hahmon äiti, jota näyttelee Rosemary DeWitt. Ja mä tässä koitan katsoa, onko hän ollut semmoisessa tutussa elokuvissa mukana, missä mä olisin hän nähnytkin jossain. Katsotaan, onko tässä semmoisia nimiä, missä mä olisin hän nähnyt mukana. Onko tää se Ben Stiller komedia. Poltergeist remake, La La Landissa kyllä mukaan, joo La La Landissa mä muistan kanssa sen jo olevan. Mutta kuitenkin, joo ei tainnut muuta ollakaan. Eli hyvin semmonen isojen ja tämmösen niinku muutamia tunnettu elokuvia niinku naisnäyttelijä, mutta mä en tiedä sitä mitään muita missä on ollut. Aivan joo, hän oli muun muassa ollut vissi ilmeisesti The Boysissakin mukaan, mä en ole vissi näitä jaksoa nähnytkaan, mutta teatteripuolta kanssa löytyy, mutta tosissaan Rosemary DeWitt tosissaan näyttelee tämän Sky-hahmon äitiä, joka käytännössä katsoen valvoo niin kuin tyttärässä niin kuin uraa sitten tämän elokuvan aikana. Ja Sky tosissaan käytännössä katsoen niin kuin Sky on vähän niin kuin monen eri asian niin kuin välissä tämän entiteetin lisäksi muun muassa elokuvan aikana. Tosissaan tämä äiti, joka niin käytännössä katsoo niin kuin valvoa hänen toimintaansa, että hänen tytärässä niin kuin on niin kuin menestys niin kuin putkessa koko ajan. Ja samoin muun muassa niin kuin tässä on tämän Skyn assistentti kaveri tai ystävä, eli tämä Joshua, joka on tämmöinen niin kuin hyvin hyvin niin kuin auttavainen niin kuin ystävä. Ja sitten muun muassa tämä Dylan Gilulan näyttelemä Gemma, mikä tosissaan on tämän Skyn niin kuin tämmöinen etääntynyt paras kaveri, kun tosissaan tulee sitä mukaan elokuvan aikana sitten muun muassa. Mutta tässä niin kuin elokuvan aikana tulee semmoinen niin kuin fiilis, jota kahteli, että niin kuin mä en ymmärrä tämän demonin tai niin kuin entiteetin logiikkaa niin kuin antaa semmoinen tietty määrä niin kuin uhrille aika niin kuin tai semmoiseen muotoon, mutta mä en tiedä onko tässä niin kuin semmoinen raja tällä entiteetillä niin kuin, tai niin kuin merkityksellä entiteetillä, että kun 7. päivä niin kuin on tullut vastaan, niin siinä vaiheessa niin kuin tämä henkilö joutuu sitten niin kuin käytännössä katsoa niin kuin uhraamaan itse niin kuin sitten seuraava uhri edessä sitten ja sun muuta ilmeisesti, mutta se on tässä kuitenkin siinä mielessä mielenkiintoista, että minkä takia tämä entiteetti
on päätynyt tämmöiseen ratkaisuun, että et hän vaan niin kuin, siis käytännössä katsoen kiduttaa uhriaan varmaan niin semmoisen tiettyjen pisteeseen asti, että se niin kuin varmaan vie tästä henkilöstä energiaa pois tai vie kaiken ilon ja hyvän pois ja tämmöistä näin. I don't understand. Ja silti kuitenkin, mä koitin katsoa niitä muutamia jumpscareja, niin, tai niitä hetken mä laitan vastaan, niin mä jotenkin niissä niin kuin, olettaisin näin, että tämä demoni mun mielestä olisi voinut siinä vaiheessa olla ehkä hieman armollisempikin, mutta ilmeisesti kun tämmöinen elokuva on kyseessä, niin ei muuta kuin vaan bö ja näin edespäin. Mutta kuitenkin, mitä tähän voi sanoa lisätä, että mä spoilaan liikaa asioita, mutta voin sanoa kuitenkin, että mä tykkäsin kuvaustyylistä, tässä oli tosi hyvä kuvaus, budjetillisesti tämä elokuva oli aika komean oloinen. Edelliselokuva verrattuna tässä oli 28 miljoonaa budjettia, nykyään tässä vaiheessa box office on 48 miljoonaa, eli nyt on vielä vähän epävarma tiedot, onko tulossa jatkoa, mutta jos on tulossa, niin saapa nähdä oikeasti, mihin suuntaan siinä vaiheessa Parkerfin meinaa mennä. Mutta kuitenkin, jos mä haluan jotenkin päättää tämän videon tässä vaiheessa, niin tässä just sekin, että miten tämä Sky-hahmo, kun se kohtaa näitä asioita ja niin kun, käytännössä katsoen niin kun sanotaan näitä, miten hän näkee näitä asioita, niin kun näitä ilmestyksiä sun muita, niin se niin kun tavallaan niin kun ottaa myöskin merkkejä siihen, että hän niin kun olisi muiden silmissä niin kun taas niin kun alentumassa niin kun päihtiin sitä tällä tavalla näin. Eli se käytännössä katsoen niin kun ruokkiin myös niin kuin käytännössä katsoen tämä entiteetti imee myöskin hänestä nekin niin kuin asian pois sitten näyttääkseen sitten, niin, tai niin kuin, jotakin se vaan niin löytää näistä ihmisistä tämä entiteetti. Ja, oikeasti täytyy sanoa, että mä oon niin kuin vähän, siis tämä oli hyvä elokuva. Ei mitään niin kuin semmoista, että mä olisin niin kuin antamassa mitään huonoa pistettä tälle, mutta kuitenkin mä en ymmärrä tätä entiteetin logiikkaa jostain kumman syystä. Mutta siinä vaiheessa, kun elokuvassa tuli tämä loppukohtaus, tosissaan ilman kuitenkaan spoilamatta, mutta se edelliskohta sitä lopusta kuitenkin, mikä tulee vastaan, niin se niin kuin oli viimeisen päälle, niin kun mä halusin sitä kohtausta kokeilla, niin kun, että mä en peitä silmiä ollenkaan. Ja siinä vaiheessa mulla tuli niin kuin semmoinen olo, että no, I'm not gonna watch this scene, mutta mä kuitenkin halusin kokeilla, mutta siinä vaiheessa, kun tuli ilmestys lisää, mä olin, että that's scary. Mutta itse leffan loppu tosissaan, no spoilers, se mitä tapahtuu, niin se oikeasti enteilee semmoista loppua, mikä niinku voisi oikeasti saattaa olla seuraava elokuva, saattaa olla mahdollisimman globaali elokuva mahdollisesti. Mutta se, että jos tämä elokuva menestyy hyvää tahtia ja Parker Finn haluaa tehdä tälle jatkoa, niin mun puolesta ehdottomasti, mutta mitä tapahtuu oikeasti seuraavaksi sitten? Koska tässä tulee mukaan elokuvan aikana hahmo, joka käytännössä katsoen tietää, mitä tapahtuu. Ja hän haluaa niinku auttaa Skyta poistettiin tästä tilanteesta kuitenkin, mutta tämä on vähän niin kuin semmoinen, mulla on vähän samanlaiset mietteet kuin Bad Medicine Reaction kanavalla. Eli Bad Medicine on tämmöinen porukka, joka reagoi elokuviin ja jo moni ei varmaan ymmärrä, minkä takia pitää katsoa tämmöisiä kanavia, mutta on hienoa kuitenkin huomata, miten ihmiset reagoivat niin elokuviin eri tavalla. Ja heidän mielestään tämä ensimmäinen Smile-elokuva oli niin kuin, neljän niin kuin, tyypin mielipiteenä, oliko se minusta sinne noin alle 4, eli niin kuin, niillä on sellainen niin kuin reitin meneminen niin 1-5, niin hän tuon ekolle elokuvalle 3 toivat minäkin kaikki, ja paitsi kun Diamond Dave antoi 2 tähteä.
Mutta tota, mä oon vähän mieltä, koska tässä on kuitenkin uniikki idea kuitenkin tämmöisestä entiteetistä, joka on käytännössä katsoa niinku kiduttaa niinku uhria siihen pisteensä asti, että tämä sitten tota, tappaa sitä itsensä loppupeleissä sitten ja pistää sen tätä vahinkoa kertomaan sitten seuraavalle henkilölle. Mutta mä en oikein ihan pääse kuitenkaan perille siitä, että onko tämä kovinkaan niin kuin tämmöinen tuntematon entiteetti, onko tästä entiteetistä tehty aiemmin mitään tietojuttua, onko tämä joku semmoinen lore, mikä sijoittuu niin kuin johonkin entisaikaiseen tämmöisen tai mytologisen hahmoon, mutta mä en ymmärrä tosissaan tätä seitsemän päivän systeemiä tällä entiteetillä, mutta sekin, että tosissaan se kiduttaa ja tormentoi ja käytännössä katsoi niin kuin tota puoleen toiseen niin kuin tota noin niin vie tästä niin kuin tästä uhrasta niin kuin viimeisempiäkin mehuja irti, niin se tuntuu niin kuin silleen vähän siltä, että niin kuin tämä demoni se tuntuu jotenkin niin kuin vähän, en mä osaa oikein sanoa, vaikka kuitenkin mä saikahin leffan lopussa, mä niin kuin okay, that was pretty scary image. Mutta ehkä enemmän mä pelkäsin tässä elokuvassa, niin kun, jos niin kun puhutaan niin kauhuelokuva puolesta, niin mä pelkäsin tämän Neil Scottin hahmon puolesta, koska mä kuitenkin välitin hänestä, vaikka kuitenkin hän on hahmona aika, you know, aika shitty person, voisi sanoa. Mutta kuitenkin mä halusin kuitenkin hänellä kuitenkin selviä tästä tilanteesta. No spoilers of course, mutta kuitenkin, mutta se, että tota noin niin, mikä niin tässä elokuvassa silleen niin kuin meikäläisen niin tavallaan niin tässä vaiheessa niin pistää mieleen kysymystila muun muassa on se, että miten tämä, missä tämä entiteetti on saanut niin alkunsa, onko se ollut kuinka pitkään niin kuin tosissaan niin maisemissa, onko se jostakin ulkomailla tosissaan niin lähtenyt kiertämään sitten tai sun muuta. Et niin kuin, mä toivoisin, että jos vaikkapa, jos seuraava osa meinaa tosissaan Parker Finn tehdä, niin mä haluaisin nähdä jostain kumman syystä niin kuin esiosan tälle kaiken alulle, että missä on lähtenyt alkuunsa ja kuinka pitkään se on tosissaan ollut niin kuin tavallaan niin kuin mukana sitten. Että onko se lähtenyt vaikka jostain taulussa tai jostain taideesineessä tai historiallisesta artefaktista tai ihan missä tahansa, että se olisi niin kuin tavallaan tullut mukaan tai vaikkapa onko kyseessä ollut joku tämmöinen peili, joka on kirottu, tai vaikkapa joku henkilö, joka on ollut tämän niin kuin, tota, niin kuin, eniten niin kuin, tota, niin kuin vallassa monta vuotta tai tämmöinen tai sun muuta. Että olisi hyvä tietoa oikeasti tämän entiteetin niin kuin tämmöinen kunnon niin kuin historia kuitenkin. Vaikka tässä kuitenkin leffa-aikana tuodaan se kuitenkin esille tämän yhden hahmon kohdalla, mutta mä haluaisin tietää jollakin tavalla enemmän tässä näin, että se ei tunnu niin kuin semmoiselta, että tämän sääntöä niin kuin, tavallaan niin voida niin mitenkään niin kuin, ilmentää, koska tässä on monta kohtaa, missä niin kuin, jonkun hahmo niin hymyilee tätä Skyta kohtaa, niin kuin jonkun fanit saattaa olla sun muut tällaiset näin, mutta kuitenkin tämä oikeasti niin kuin, on vähän sellainen leffa, niin kuin, mä kuitenkin pystyn antamaan tälle suhteellisen korkean kuitenkin pisteen, mutta tota, tosissaan puolia tosissaan, mistä mä tykkäsin tästä elokuvasta, oli tosissaan Neil Scott Sky Rallyn roolissa. Mä tykkäsin kuvauksesta. Ja vaikka mä kuitenkin ahdistuin tästä scoresta, Cristobal Tapierin Veerin score tosissaan on arvoisessa niin kuin kuultavaa. Harvinaista semmoista oikeastaan, mikä niin kuin varmaan jää niin kuin mulla oikeastaan varmaan yhteen katseluun tuota kuuntelukohtaukseen. Kuvauksellisesti tämä oli tosissaan kanssa niin kuin Parker Finnin niin kuin ohjaus oli tosi niin kuin mielenkiintoinen. Ainakin silleen, että se pystyi käyttämään tätä liikkuvaa kameraa niin kuin paikasta paikkaan. Ja sitten mä muun muassa tykkäsin tota noin, niin näistä muistakin hahmoista, mikä niin kuin tuntui siinä tota, niin kuin samansattumilta. Ehdottomasti yllättävä niin kuin näyttelijä kuitenkin tuominen mukaan tähän elokuvaan oli Jack Nicholsonin poika, eli tota, oli se Ray Nicholson, joka siis näyttää ihan niin kuin isältään hymyä, tota, no niin, hymyä niin kuin lisätäkseen siihen mukaan. Eli hänelläkin on aika pieni rooli elokuvassa, mutta kuitenkin
niin kuin, vähän, niin kuin, vähän tavallaan niin kuin saattaa ehkä näkyä tulevaisuuden elokuvissa varmaan niin kuin paremmin sitten, eli ei ole omenen kauas puusta pudonnut, eli hyvä tämmöinen niin kuin, semmoinen kauhaleffa debyytti tältä tyypiltä kuitenkin. Ja mä muutenkin tykkäsin tästä, niin kuin tästä aika paljon niin kuin tästä tunnelmasta tässä elokuvassa, kuitenkin se on niin kuin hyvin tunnelma, mutta mä oon niinku vaan jotenkin tämän demonin kohdalla vähän silleen, niinku, että miten tämä oikeasti toimii niinku, for reals oikeasti. Mut mä haluaisin jostakin kumman syystä nähdä niinku tämmösen, niinku, mistä kaikki niinku lähti alkuunsa, koska varmaan niinku ekassakin leffassa varmaan kertaa, missä on saanut alkuunsa tämä demonin tuleminen, mutta se, että onko siinä hahmossa, niin, tai niinku entiteetissä niinku pidempikin historian mukana ja sun muuta, että olisi kivaa. Olisi mukaan vähän sen tapainen elokuva, mutta jos näin kolmas elokuvasta menee siihen, mitä mä nyt kuvittelen, miten tämä leffa päättyy, niin voisikin olla mahdollista. Mutta olisi kuitenkin hieno tietää, miten, mistä Finn sai tämän idean sitten käsinsä ja mistä se on lähtenyt sitten mukaan ja sun muuta. Että kuitenkin loppupeleistä oli tosi hyvä elokuva, kauhuelokuvan puolesta mun kohdalla. Ja vaikka mä tosissaan välttelin näitä jumpscareja, niin kuitenkin teki kuitenkin vaikutuksen elokuvan loppukohtauksen aikana, kun nähdään tämä entiteetti kokonaisuutena, kuitenkaan vielä missä kohtaa, mutta that scared the living shit out of me oikeastaan, että holy shit. Mutta kuitenkin loppupeleissä tämä saa multa 7/10, eli mä en voi antaa tälle pitää sen alhaisempaa, että niin tosissaan jumpscareit mä tosissaan halusin välttää. Mutta kuitenkin voin sanoa sen, että mä olen hyvin, siis mä haluan tietää lisää tästä entiteetistä jotakin, niin onko se tosissaan mistä lähtenyt sitten ja mistä mä idea lähtenyt tähän entiteettiin, mutta kuitenkin tää oli ihan semmonen tämän vuoden niin tämmösen ehkä tehokkaimpia niin tämmösen kauhuleffakokemuksia kuitenkin loppupeleissä. Ja yllätävän brutaali, täytyy kyllä myöntää, että tätä brutaalisuutta löytyy aika mukavasti muutamaan otteeseen ja sun muuta. Joo. Ei muuta muuta. Elikkä niin mä oon vähän niin kuin vaksakoinen tämän elokuvan kanssa, että asioita mistä mä tykkään ja asioita mistä mä en tykkään, ja sit sillä että ihan kuitenkaan lähtenyt mulle niin kuin silleen niin semmoiseen fiilis tuntumaan, että mä voisin katsoa ensimmäisenkin osan jossakin vaiheessa, mutta en kuitenkaan vielä ainakaan tässä vaiheessa. Mutta kuitenkin suuri hatun nosto Naomi Scottin suoritukselle ihan niin kuin monia vesipulloja myöten ja sun muuta, että ehdottomasti tämän vuoden niin kuin tehokkaampia yllättäjä kuitenkin meikäläisen kohdalla, vaikka mä välttelenkin muutamia jumpscareja, mutta mä kun jossakin kohtaa tuli hetki, missä semmoinen tulee vastaan, niin kyllä mä pikkusen vähän niin kuin pomppasin vähän pystyyn, että okei, okay, thank you for that one. Mutta kuitenkin. Joo, kävittekö itse katsomassa Smile 2, mitä mieltä olitte, oliko teidän mielestä paremmin kuin ensimmäinen osa vai oliko teidänkin maku vähän semmoinen, niin kuin, että mitä tästä voisi olla mieltä ja se on muuta ja tämän tämmöistä. Uusin jakso tästä suosikelokuvan vuodesta tulee huomenna, eli tämän aikana mä rupean ynnäämään seuraavaa vuotta itselleni valmiiksi. Ja perjantaina menen katsomaan Venom 3. Eli viimeistään tämän yön tai sitten huomisen aikana mä katson Venomin ensimmäisen osan, koska mä haluan katsoa, että onko se elokuvasta siitä elokuvasta mitään vielä mulle tarttuvaa enää pitkään aikaan. Ja ensi tiistaina sitten mä menen katsomaan kavereiden kanssa tämän Vareksen uusimman elokuvan, eli Vares X menen katsomaan, ja sen arvio tulee sitten joko osaman illan aikana tai sitten seuraavan päivän, eli keskiviikkona. Ja sitten tässä on vielä semmoinen juttu, että mulla tosissaan nyt vaihtuu työrytmi tähän suuntaan, että mulla on työpäivät nykyään tiistaisin, torstaisin ja perjantaisin, joka tarkoittaa sitä keskiviikko mun vapaa-päivä. Ja se vähän hieman sekoittaa mun omaa työrytmiä tässä vaiheessa, mutta ei kuitenkaan kovin paljon. Mutta mä pyrin nyt löytämään semmoisen rytmin, että mä herään kahtena peräkkäisenä päivänä sitten taas niin kuin seuraavaa tahtia, mutta saattaa tähän mä en pääse tähän rytmiin välttämättä tottumaan millään tavalla, mutta kuitenkin kuitenkin tässä ollaan jo hyvissä niin kuin vauhdissa mukana sitten, niin tuo pitää sekavaa siihen päälle sitten. Niin.
Mutta kuitenkin tällä viikolla kuitenkin tulee vielä pari videota lisää, niin saatte ne sitten tosissaan käsinne. Ja mä tuossa katson, jos mä pystyn ensi kuussa, kun tulee Suomen Halloween kuukausi sitten, niin jos mä voisin vaikka arvostella silloin vaikka sitten nämä Varjojen valtakunta-elokuvat sitten, niin saatte sitten nekin arviot tonne kylkeen tänne sitten kanavalle kanssa sitten. Ja mä pyrin ensi kuussa käsittelemään vähän vanhemman luokan kauhuelokuvia sitten, jos tulee vastaan semmoista mielentynkäistä sen puoleen ja sun muuta. Mutta ei mulla muuta. Käykää elokuvissa, puhukaa elokuvista, mutta ennen kaikkea muistakaa, ne on vain elokuvia. Nähdään sitten seuraavan kerran videoiden parissa ja ei mulla muuta. Moi!